No niin. Lähdetäänpäs nyt sitten kohti tuonne noin. Katsotaanpas. Katsotaanpa karttaa, Harri. Katsotaas karttaa. Meidän pitäisi niinku palata tuonne delfiinin luokse, joo. Tuonne noin. Meillä on aika pitkä matka sinne, että mennäänkö taas kärryillä vai? Mennäänkö kärryillä? Mennäänhän kärryillä. Joo. Elikkäs mennään kohti tuota hevostallia sitten, joo. Kyllä, kyllä. Let's do that. Rimar will do just that. Melkoinen pudotus. Ettenkö itse sanoisi, vai sanoisinko? Erittäin hyvä kysymys. Ettenkö itse sanoisi? Du-du-du-du! Ai. Sitten mennään. Mennähän sitten vaan. Tuonne stableille. Hevostallille ja... Vai mikäli ja... Sitten lähetään kärryllä. Kärryllä lähetään. Harri, missä sä olet? En tiiä. Hoppista keikkaa tuosta. Täältä. Moi. Need a ride? I can take you to any of the hold capitals. Rimar likes to hide your car. I would like to go to White Run, please. Climb and back and we'll be off. All right then. Rima will do just that. Let's go, Harry. Let's go. So there once was a hero named Ragnar. Shut the hell up. Came riding to right run from all Warwicks. Minä olin Kilpi. Nuo, jotka harjoittelevat heavy armoreita. Pitävät, joo, Iron Steel vaan nuo niskana punkana. Noin. Olemme saapuneet White Runiin. Nyt voimme mennä sitten tuonne, tuonne noin. Tuonne juuri noin. Riverwoodiin. Let's go to Riverwood. Let's go to Riverwood. Lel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 e. Apua. Moi. Eiköhän me tätä kautta päästä, kun ollaan tätä kautta myöskin tultu. Tämä oli tämmönen edestakaisin reissu, vaan mitä, Harri? Kyllä Harri tietää. Kyllä Harri tietää, mikä maistuu. No voi hyvänen aika. No niin, pääsihän minä. Kyllä tää pääsi. Moro. Moro hirvi. Rimar pääsi estiin kuin estiin ylitse. Kukaan ei voi Rimaria estää. Siellä on kaunis pieni kylämme. Ikikotoisa paikka. Riverwood. Missähän Leharri on? No, se tulee jotain kautta. Leharri se leviää.
moi. Thank you so much for taking care of those thieves. The Riverwood Trader is back to the way it used to be. No problem. No problem. You're a good friend. Here, take this. You'll like it. You know, you ain't so good. Oi! Kulta, kiitos! Take this. Mitä? We got rooms and food. Drink, too. I cook. Ain't much else to tell. My favorite drinking buddy. Let's get some mead. Mitäs ihmiset minua nyt lahjovat kovasti? Paitsi mitä tuo antoi toi toinen. Pudottiko se jotain? Talk to Delphine. En tii. No, en niin voi. Mennähän kahtomaan Delphinia. Ilmaista rahaa kyllä, kiitos. You made it out alive, at least. Your gear is safe in my room, as promised. Did you learn anything useful? Did Halmorg know nothing about the dragons? Really? That seems hard to believe. You're sure about that? Why'd you send a remark if you weren't going to believe in a remark? You're right, you're right. I was sure it must have been them. If not the Thalmor, who? Or what? Rimar doesn't know, but Tetalmor are looking for someone named Esbern. Esbern? He's alive? I thought the Thalmor must have got him years ago. That crazy old man. Figures the Thalmor would be on his trail, though, if they were trying to find out what's going on with the dragons. What would Tetalmor want with Esbern? You mean aside from wanting to kill every blade they can lay their hands on? Yes. Esbern was one of the blade's archivists. Back before the Thalmor smashed us during the Great War. He knew everything about the ancient dragon lore of the Blades. Obsessed with it, really. Nobody paid much attention back then. I guess he wasn't as crazy as we all thought. They seem to think he's hiding out in Riften. Riften, eh? Probably down in the Ratway, then. It's where I'd go. You'd better get to Riften. Ask around the Ragged Flagon in the Ratway. It's at least a good starting point. Oh, and when you find Esbern, if you think I'm paranoid, you may have some trouble getting him to trust you. Just ask him where he was on the 30th of Frostfall. You'll know what it means. Alrighty then. Alrighty then. This is an ode to Skyrim's stomp. Stop. Protectors, the Imperials. We drink to our youth, to days come and gone. For the age of aggression is just about done. We'll drive out the storm cloaks and restore what we own. With our blood and our steel, we will take back our home. Otetaan kaikki mahdollinen tarvikke. Ei sitä koskaan vaaraa. We're the children of Skyrim and we fight all our lives. And when Sovereign Guard beckons, every one of us dies. But this land is ours and we'll see it wiped clean. Of the scourge that has sullied our hopes and our dreams. On hyvä harjoittaa välillä vähän tätä näin. You just find that lying around? Must be your lucky day.
pour me an ale. Hyvä harjoittaa enchantaamista. Loit mitään lie, jotta en minä tiedä. Oh, meillä ei ole solkemeja. Ei sitten. No sittenpä ei harjoiteta. Paitsi voidaanhan me jotain tältä vähän. Pistää päreiksi. Näin, enchantaus nousee. Tarvitsemme sitä. Ragnar the Red. Oh, there once was a hero named Ragnar the Red. Oh, you talk and you lie and you drink all our mead. Now I think it's high time that you lie down and bleed. Pitäisi vähän tota mun alkemiakin harjoittaa. Miksi sä laulat mun päälle, kun mä yritän puhua? Noin. Ja näistä ei saa vain näitä, vain bone mealia ja suolaa jäi jäljelle, joten ihan hyvin. Hyvin on nyt opiskeltu alkemiaa, kyllä kyllä. Sittenpä Rimar lähtee myymään asioita. Vilkaistaanpas vähän meidän skillipuutamme. Meillä ei ole yhtään skilliä käytössä. Voi pylleekö siis skill pointtia. Joo, tänne mä yleensä tykkään sijoittaa aika varhaisessakin vaiheessa peliä, että tuo ei kiinnosta, mutta tää. Cancel any type of item to any kind of merkan. Tähän mä kyllä pyrin aina sijoittamaan melko nopeasti, mutta. Joo. Katsotaanpas! Paska! Okay. Hei! Anteeksi, pois tieltä. Haluatko sinä ostaa jotain? We got rooms and food. Drink too. I cook. What have you got for sale? Take a look. Thanks. Mm-hmm. Jopa joo. Pitäisiköhän meillä välillä nukkua yöunetkin. Emme ole hetkeen kyllä nukkuneet. Herran jumala, sinä oot tullut lähelle. Eiköhän oteta huoneen. I'm just a cook, lad. I'd like to rent a room. Sure thing. It's yours for a day. So, this one will go to sleep now. I'll show you to your room. Right this way. Let me know if there's anything else you need. Thank you. Huhhuh, kyllä kissa tarvii nyt kovat unet. Nukutaan semmonen 12 tuntia. Hyvää yötä. Ai, kun oli makoosa tunnet. Oh moi, mitä Sarri tietää. Petappas mun sänky, niin mä enkään tästä lähtee menemään. What do you need, Dragonborn? En nyt tarvi yhtään mitään. It means so much to us to have the claw back where it belongs. Thank you. Hey, älä tönny. My favorite drinking buddy. Let's get some meat. What are you staring at? It's a... Läpäs kaikilla on tänään minulle asiaa. You're strapping. Mitä? You're not from around here. That makes two of us. Vais niin. Mutta Harrikin on täällä, älä unohda Harri. Harrikaan ei ole täältä kotoisin. Ei Harri ole koira. Harri ei ole koira. Perhana. Okei. Okay. Joo, tämä kauppias meneekin nyt juuri kauppaansa, niin myydään hänelle sitten vähän asioita. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. I came here from the Imperial Province to work with my brother Lucan. No sinähän oot kovaa selittää minulle. Hei! It got bad back in Cyrodiil. The war with the Thalmor ruined everything. Cool story. Thank you so much for taking care of those You and me, we're the only people... What have you got for sale? Hei, kuvateni. Se nainen lähentelee minua koko ajan. Okei. Myydäänpäs vähän potioneita nyt sitten pois. Rohtoja pois, millä me ei varmasti tehdä yhtään mitään.
Kyllä, kyllä. Paljon tavaraa myynnä. I came to Skyrim looking for a better life. So what did I get? Another war. The Riverwood trader is everything you need in a general store. Joo, mä en nyt tarvi mitään. Mä haluan vaan myydä mun tavaraa pois. No olemme ihan sairaat täynnä. Aina myös katsomassa täältä. Voidaanko me itse asiassa tehdä tässä yhtään mitään? Nä. Me voimme vähän päivittää meidän kenkiä. Ai, ilmaisia. Teräs. Näitä justiinsa ja rautaakin vielä. Kyllä minulle kelepaa. Oikein hyvin. Ja Rimaarelle kelpaa. Kyllä. May the gods watch over your battles, friend. What have you got to say? Finest weapons and armor. Katsotaanpas. Myydänpä sinulle tästä nämä samaan tien, mitä minä otin sinun pöydältäsi. Kyllä. All right. Joo. Let's go. Whatever you need. If anyone sneaks up on us, I'll smell them coming. Rimarnis, trade some things with you. We'll see. I will shoulder some of your burden. Mitäs täällä olikaan Harrilla tavaraa? Ylimääräiset tavarat pois täältä. Lead on, friend. You looking for any... looking to protect yourself or deal some damage? Joo. Good day. Sitten. Vilkastaapas vähän karttaa. Elikkä seuraavaksi meidän tosiaan pitäisi lähteä tuonne Rifteniin. Jossa olemme ennenkin käyneet. Thieves Guildissä. Mehän kuulumme Thieves Guildiin. Mutta. Voisimme tehdä sen myöhemmin. Vaikka se onkin aika ajankohtaista, mutta voisimme kyllä sen sijaan käydä tuolla puhumassa vihdoin tuolle Falkritin Jaarlille. Sillä on ollut niin pitkään meille jo asiaa, että mennäänpä sinne sen sijaan. Riverwood? If you're looking for work, go see Hodet the Mill. En minä mitään töitä tullut tekemään, kun minä menen tuon, joo.
Vilkastaapas muuten vähän meidän loitsukirjoja, olikos täällä jotain sellaista, mitä me emme vielä osaakaan. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä, kyllä. Falkrittin maan. Mitähän Jarilla on asiaa meille tänään? Tai tänään emme kyllä olla sitä tavattukaan, että sen puolesta. Sen puoleensa. Sen puoleensa. Rimar likes to take some mushrooms, yes. Very much, yes, makkara. Okay. Siitä on iso puu kaatunut. On viety puu menojansa tai jotain. Pieni rukoilu tehtiin tuohon väliin. Täällä on kyllä käynyt melekonen telotus, ettenkö sanoisi. Melekonen telotus tapahtunut. Agentti Sanyon, in response to your report dated 22nd Morning Star, your request for X-Men. Kyllä, kyllä. Elikkäs täällä on todellakin, kun nämä saakelin talmurit eivät oikein piittaa tästä, kun nämä nordit palvovat tätä talousjumalaa, niin tai pyhimystä mikäli, niin täällä nyt ei sitten oikein oo näköjään ihan niin kuin tultu toimen keskenään, niin onhan sitten tullut melekonen veriroiskinta. Tai ei oo kyllä oikein minulle ei kyllä. Ei kyllä, niin kuin minä en pintaa tämmöistä yhtä. Haimara ei välitä tällaisista jumala-asioista sen kommi. Susihukka. Täysosuma suoraan päähän. Jas. Sellainen kuollut tapaus. Shop.
Kiitän, ottaisin nuolen kovasti takaisin, jos vain saisin. Tuohon suuntamille. Laitetaan vähän marjoja mukaan. Jahas, väkivaltaista porukkaa ilmeisesti. Heti olla, et ammu Harrya. Vai et sellaista? Minustahan ei mitään sakkelin turkista tulee. Jahas, mihinkäs suuntaan tällä pitäisi mennä? Onko tässä kylttiä? Mennäänpä vaikka tänne. Eiköhän molempi tie käy. Ei olla enää kaukana. Pian olemme perillä. Falkriivissä. Falkreath discovered. Did you see a dog out there? Dog? What sort of dog? I don't know really. The blacksmith is offering a reward for a dog he saw on the road. I was hoping you'd seen it. I guess sorry. I'll stay on the lookout. Keep your nose clean while you're here, outsider. Sure. Have you heard? There's been another dragon attack. Kynes Grove this time. Sure, I am. Wait a minute, I was in the Kynes Grove anyway. Okay, whatever. Try not to judge Falkreath too harshly, visitor. The war has been hard on us. I'm sorry, I should really go now. You go then. Otetaanpas meidän merkki pois. Hello! Mitäs sulle kuuluu? Sitähän minäkin. Sinäkö etsit koiraa? Did you see a hound on the road? Fine, strong creature that's been wandering near town? The guard at the gate mentioned the dog. I asked the gate guards to look for him. Can't afford to chase him down, but could use a fierce, loyal beast to keep me company. If you are willing to retrieve him for me, I'd give you some fresh meat to attract him out on the road. I could be convinced to catch him. Oh, that's a smart man to demand something up front for his work. Some gold now, and some when I have my dog. Here's the meat. Thank you. Jarlin talo. Yes,
What is it that you want? Good to see you. Finally, someone useful is around. I got your letter. I am Rima. Ah, it's you. Yes, well, now we'll see if the stories about you are true. There's a group of bandits in my hold that I may have had a few discreet dealings with. The cut they were giving me was good at first, but now it's time to clean things up. Go and take care of it. Yes, it will be done. Good. How did you become a Jarl while so young? My uncle Dengir was Jarl until a short time ago. His old age and failing health caught up with him, and he stepped down. He now serves us honorably as Thane, and to the great benefit of the Hold, I now serve as Jarl. Does your inexperience make your job difficult? Difficult? I'm a Jarl. I eat the most succulent meat, drink the finest ale, and hunt with the best hounds in the Hold. Meanwhile, my very capable steward sees to the needs of the small folk and ensures that my hold runs smoothly. Being a Jarl could hardly be simpler. You should try it sometime. Why, Sni? Execute every last bandit. Spare no one. Vai että sellaista pitäis? Semmosta pitäis. The Legion's always looking for strong, capable warriors. If you think you've got what it takes, our headquarters is in Solitude. How does one join the Imperial Legion? Think you've got the medal, eh? I don't know. Honestly, the Legion can use all the able bodies it can muster. We have our hands full. A dead king, a rebellion, and now dragons. Skyrim's a mess. If you're serious, make your way to Solitude. Our headquarters is Castle Dower. You find General Tullius there, commanding our forces in Skyrim. But talk to Legate Rikka. She handles the local recruiting. Okay. I'll take my leave then. Yes, I'll take my leave too. Harri, pois tieltä. Selvä homma. Let's go. Katsotaanpas. Katsotaanpas. Joo. Tuosta. Kill the leader of Knife Pointer Ridge. Find the dog outside Falkreath. Nämäpä sitten. Nämäpä suoritamme. Vilkastaan nyt vielä. Find the dog. Knife Pointer Ridge. Okei. Mennään tämän kautta. Ei, mutta nyt kyllä käydään myymässä tavaraa. Täytyy meni nopeasti. Hei, mitä sä sanoit Harrille? Mitä sä sanoit sille? Well met. Unlike my brother, I've no dislike of strangers. Met lots of them while I was a Stormcloak. You're a Stormcloak? I was once, but not anymore. I was wounded in a skirmish up near Windhelm. This was years ago, mind you. Now, maybe I don't pick up a blade in Ulfric's name no more, but I still hold with his ideals. Skyrim is Nordland, and we ought to rule it. We don't need no help from the Empire on that count. Alrighty then. So, what have you got for sale? Oh, a bit of this and a bit of that. Excellent. But I don't care, actually. Actually, lockpicky I need. Nuo minä otan, kiitos. Sitten minä myyn sinulle vähän tavaraa. Mennäänpäs ihan tänne alas, katsotaan mitä kaikkea roskaa täällä on. Joo. Thank you.
Pidä vaikka tuo. Pidä os. Steal anything from my shop and you'll regret it. Mitä sinä sanoit? Näytänkö minä sinusta varkalta? Näytänkö minä varkalta, hä? Perhana. Tuosta yöstä minä... No en minä jaksa. Mennään. Mennään nyt vaan. Sitten lähdetään tappamaan bändiittiä, mutta katsotaan josko se koira löytyisi täältä samalla. Doki doki doki. Doki doki doki. Siellä on koira. Hei. You are exactly what I was looking for. Mitä? Did you just talk? Yeah, Skyrim is now host to giant flying lizards and two-legged catmen. And you're surprised by me? Yeah, I just talked, and I'm continuing to do so. You see, my name is Bobbith, and I have a problem I think you can help sort out. Sorry, but I've got things to... No, well... What could a dog need help with? My master and I had a bit of a falling out. We got into an argument and it got rather... heated. Oh. He's kicked me out until I find someone who can settle our disagreement. That's where you come in. Onpas töykeetä. No. No kuulostaa helpolta, etsitään sen. Paitsi että... Sä olit vain kadonnut pikkukoira, niinkö? You're very funny. My master's clavicus bio. Ymmärtää suomea. Daedric, Prince of Wishes. As you can imagine, he's quite the important person. Yeah, sounds easy enough. Let's go find him. Thank you. Now, since he banished me, Vile's been rather weak. He can't manifest very far from one of his shrines. I know there's a cult that worships him at Hamar's Shame. We should be able to talk to him there. All right. If this works out, I'll make sure you're rewarded. That's good. Don't trust any offer he makes you, okay? Excellent. Menetkö sinä edeltä? Travel with Barbas to Shrine of Clavic Swine. Mutta minulla on kyllä toisaalta... No mennään myöhemmin sinne. Minulla on nyt ehdottomasti tehtävä tämä... Tämä homma. Lähdetään tappamaan se saakeli johtaja. Bänditti johtaja, kun kerran kaupungin johtaja ne sanoo. Oikein pyysi minua tulemaan tekemään homma hänelle, niin kyllähän me tehdään tämä. Sana hyvää palakkaa vai mitä, Harri? Eiksi ei, Harri? Vaan huijataanko meitä? No ei tietenkään. Meitä ei huijata ikinä. Hoidetaan homma kotiin, niin tulee varmasti parempi mieli. Niinhän se on. Jas! Auts, hei! Ei noin. Siinä sulle. Katsotaanpas vielä karttaa. Saatamme olla menossa vikasuuntaan. Nimittäin. Mä olen yhtään varma, pääseekö täältä. Jospa tätä pääsisi. Kyllä Rimaa aina keinot löytää. Jos löytää. Vähän tilanteesta riippuvaa. Harri? Harri jäi taas jälkeen, mutta ei voi mitään. Sitä sattuu. Sitä sattuu sellaista. Paremmissakin piireissä. Tämä meidän täytyy kiertää. Kierretään siis.
Oho, mitäs täällä on tapahtunut? Ettei vain olisi lohikäärmeen aikaansaannoksia, herran pieksu. Täällä on tapahtunut tuhoja. Ja paljon. Harri, älä polta itseäsi. Te ette varmaankaan tarvitse näitä enää. Ikävämpi juttu. Niin sinne joskus käy. Niin sinne joskus vaan sattopi käymään. Harri, ei! Älä polta itseäsi. Harri, lopeta. Hups, joko me... No nythän minä jo jäin kiinni. Totta kai. Siinä ei kauaa kestä. Open! Close! Vai tuot sinä kilven nyrkkitappelu? Ei tällä. Tätä tänään, ei tänään. Your kind has no place here. Tästä saat senkin saklin nulikka! Häivi mun tornista! Vai olivat he ansakin virittäneet? Ei onnistu. Epäonnistu. Ops, mikä se oli? Tuolla joku tornissa vartioi. Ei liikuta minua. No huti meni. Ei kyllä kovin pitkälle nää mun nyrkitellä. Jaha, Harrihan se hakkasi. Hyvä Harri, anna mennä. Ammu huti. Nahaha, siinä sulle. Noniin, jos me nyt hakataan. Hakataan johtaja. Siellä se on. Hyökkäämmekö suinpäin kimppuun vai? Mikä homma? Kokeillaan teidän valmiiksi vähän vahinkoa ennen. Tässä sinulle! Sellainen.
Kyllä, kiitos. Kyllä kelepaa. Kyllä tavarat minulle kelepaa. Olemme suorittaneet sen. Olisimme voineet lupasityttää tämän paikan tuleen, mutta eipä tarvinnut. Oi, täällähän on tavaraa. Oi. Mutta olemme suorittaneet sen. Sitten meidän täytyy tietysti vielä palata Jarin luo, mutta... Niin, kyllä. Sen me teemme seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit. Se on hyvästi ja moi.